Se vielä voit. Markki mekko kuu. Karkuun on. Juokse. Ai vittu sä oot. Jota muuta tämmöä tänne. Jota. Mulla on kolme kutia missä kaikissa. Mä jäin tänne. Nyt vittu alkaa noin vittu huomapäät. Ai teaseri teaseri. Kuoli. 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 Lähetti talliin. Siellä on tossa... mukana joka... No niin on, mulla ei oo kuteja. Vittu tää on stressi. Alkaa hiki pukkaa niin sanotusti. Miks toi palluu niin ei lähde vittuun? Miks se tota... Tää peli on rikki hoi. Miks toi palluu? Mulla on 6 kutia missä. Vittu me ei selvittä 60. Mitä vittu lentokone? Ottakaa toi bossi tuolta katso. Ei nyt tuli joku freezeri, joku split. Tuli tikkais. Mä oon tässä ihan messissä. Mä oon tässä messissä ihan huolella. Mä oon kuolle. Tika tarra, tika. No sä oisit mennu riippiaan muuttia, mutta siis... Tää rupee jännittää nyt vähän. Mulla ei ole yhtään sulle, mulla ei ole yhtään sulle. Mä oon vittu. Mitkä vittu? Mä en oo mitkä vittu, mä pelaan. Ammu sitä! Kyllä sä ammut tuon kyllä. Tää ammu. Ei, ei, okei, mä oon nyt Custodis, mun aikansi enää niinku keppaa paikalle. Paljon aikaa ADT, ei voi tarot TP, eiku... 10 sekunnin 9 8 Kuole, ei se olla, mä tiipuin me... 6 7 Hei, siinä on vanhemman. 5 4 3 1 0 Go. Noni! Nuu sinne. Ei oo mitään panoksia! Siiva, Mä voin vielä hengistää, ottakaa Severi! Minkä Severistä? Älä nyt! Hei! Pers, mulla ei oo panoksia, vittu idiootti! Vittu mikä äijä. Ei mä kuolin! Mä juoksen. Severi, siinä ois ollut! Missä Severi on? Mene sinne lockdowniin! Severi! Älä mene enää takasinpäin! Mene sinne takasinpäin! Mene sinne takasinpäin! Ei se oo siellä toisella puolella! Sinne! Täältä vai? Vasen! Ei vaan siinä äijä! Ei! Syöksyi! Ei jumalautaa! Ei saa, onneksi ei oo kävijä päällä, ei jumala. Hei. Millä vitu vaikossa saa meidän pitää pelata tätä vitu peliä? Siinä oli niin elämästä joku valmiina. Mennäänkö uudestaan? Mennään otetaan joku toinen. Me ollaan... mulla on loppuun rahat kohta saatana, en mä voi ostaa näitä koko... Miks sulla loppuu koodit ja kun rahat? No kun mä ostan näitä vitun kontrakteja, en mä näitä ota täällä vitun kartasta. Mitä? Miks sä ostat ne? Sen takia, koska mä voin. Voidaanko tehdä yksi tommonen noin, mikä tekee se vittu meille itse? Olkaa vähän aikaa sivuis, vittu. Ei pysy perseen lää, vittu. Rupes vähän jännittää. Siihen vielä niin. Ei vittu, vittu monen taistelun, että mäkin selvisin, sit mä kuulun. Toi oli kyllä,
Toi oli sitä survailia. Onks nyt puvut? On. Survaili tehtävä. Vittu, että saatana kun... Näettekö te miten lähelle se meni vielä? No sä niinku olit perseellä siinä. No se on oikeesti aika vittu. Mut kun siinä piti painaa F-tää vielä, niin se ettekö se kärä. Siis sille pitää vaan kipahtaa, niin tää olisi niin paljon ollut. Puut hei kaikki. Puut. Mä en... James Hobbs. Mä pelaan 1/6 samaa tässä. Mä pelaan 1/6. JB. Arke. Mä pelaan 1/6 nyt tää. Me ei kustaa sillä aikaa. Onks mä oikeesti streamia siis vedät sä ite tarot sen mission. Streami päällä, vittu tarvan mikä! Tarvitsä sit... Ja kun tarvitsä mennä sen peliin uutkusten. Oi jumala! Mikä striimi sulla päällä? Vitsi striimi. Siis niinku et sä ite striimaa? Joo. Älä niin... Toi menee highlightiin toi finaali. Toi menee veina finaali. Laitat semmosen dramaattisen... Siis muutat me you access. Tai sit se klubi musa täkki. Joo. Ootteks karvina pukua? Ei karo ottanut pukua, oottika. En mä ottanut mitään. Noni. Vielä kiinni. No mä voin tehdä tän yksin, pysykää sykä tässä alaa. Karlo, sykkä tässä alaa. Tässä ei voi. Mitä vittua? Karlo. Mitä? Sitten kiinni. Mä oon vetämässä 1.6 DM. No, mutta kun sä oot täällä Kevlarin päällä. Niin mä meen. Seuraa. Oota. Missä tilanne? Pysykää siinä. Missä on vessa, missä on vessa? Akninko vessa. Mennään tähän vitu parkkiin vitu. Parkki. Mennään mä ostan lippuun. Poliisi, poliisi. Oh, on paljon. Mä menen lippuun tänne vittu. Yskytät. Lippuun. Mä menen demmariin. Mä menen työhön. Ottakaa. Onks se streami vielä päällä? Mä ois sun katto. Mikä sun streamun IP on? Mikä sun streamin tarantella? Onks se tarantelo? Onks se... Mikä on se? Kolmosella. Kyttää tuota. Mä menekää ja skyttelemään. Tarant 3 lo. Eri katsella kolmosella. Tuossa tuolla pankki jo. Lähetetään sponsoreille, tulee sillä kohtiin niittiru. No niin. Contact. Disconnect from... Nolli jäävässä onneks. Mulla vaan tulee nyt inventoriin noit itemeitä, nytkin tuli taas yksi. Niin mullakin. Tule, siis tästä saa profittia niin sanotusti meidän kesken. Profitti terveisiin arska. Mä oon DM. Älä viitti, me yritettiin kyllä. Noro. Mikä liivi siihen? Alrighty. Ei kato, tää ei oo aina niinku kultaa kukasta kukkaa hyppimistä. Aina melkein aina. Mikä analyysi toi oli? Siis Mike Monroe, Everix, miksi sulla on mikki muutella? Ota toi mikki muutella pois ihan oikeasta. Haiti, haluat sä näyttää videot vitsistä? Mun on pakko näyttää, että näin suun. Ei vittu oikeesti ku... pystyykö tänne silleen laittaa tää Twitchistä, että se rekordaa tää? Ja se jää tänne. Siis se rekordaa koko ajan. Aina, se vetää aina sitten. Mut pitääks se sen jälkeen? Nykyään no, se... Sulla oli mikki muuteleväneks. Mun mielestä sä voit päättää, että niinku...
Hybrid. Häh? Miks sulla oli mikki mua täällä? Mä katon tää striimiä. Näytä tää, mä kuuntelen meitä. Mä voin kuuntele meitä. Tu saat, poika. Kova poika. Älä käy vittu vielä paino. Onks tää eka kertaa, kun sitä striiman? Minä vai? Mm-hmm. Ei, mutta se... Twitchiin tuli joskus se, että se siellä sanoi, että ei ne enää, niin tota... Nyt loppuu lähetys. Hmm. Et ei ne enää rekordaa. Niin voi olla, että siinä tarvii sup... tai partnershipit. Voi olla, voi supportti. Olla. Me vittu, mitä paska. Supportship. Arvatkaa mikä toi 75 numero on. Se on et kuinka helposti detektata. Vai mitä? Et kuinka helposti detektata. Kui? Et laita ne puut päällä vai? Ei. Mulla... Mitä se tarkoittaa detektata? No, siis se, että kuinka herkässä sut huomataan. Niin. No miksi toi huomataan helpommin, kun se on vielä äijän? Kuka? No toi äijä. Kuka niistä? Taranteella on. Sillä on heavy armori. Niin. Aa. Toi oli hyvä analyysi. Mä laittaa niinku tengin laittaa. Noni. Noni, nyt ei voi feilata. Tätä ei vittu voi feilata. Ihan oikeesti. Okay. Tätä ei voi. Mä tein ihan oikeesti pojat. Still is an option. Vittu teidän kanssa ei... Vittu en mä tiedä. Mä en ymmärrä miksi ei aina... Älä oot tullut. Jeffy, aina kun on kaveri. Ready. Aa, sorma. Mä oon vetämässä tää. Eiks me menty tänään ollut, tää kerran Stealthyn? Ootko sä ollu jossain klaanissa pelaamassa tätä? Mä oon pelannut vaan kavereen kanssa semmosia, mikä osaa pelata tätä paljon. BD 64. BD Rockers 64. BD Rockers. Voidaan me vähän aikaa koittaa ihan Stealthyn. Harpestan Trustiin. Nyt hiljaa. Tarviiks mua vai vaikka vessassa? No ei, mennään vaan kovaa. Ai kovaa vai? Kova ine. No miksi sä oot mennyt? Mihin mennyt? Kamera pitää kikkoa, että se haluu vähän hiljempaa mennä. Little bit smooth. Pip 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 pip. Oho, nyt meni vähän. Mikä pip pip pip? Remix. Remix. Oho. There you go, sound alarm. Yeah. Snapback's yeah. Back. Snapback's back. Snap back. Tupaki, shakri, paki. Kolme raitaa, tänä aamu toinen skala poika ja Kiri Tandu meni Pasilas yhdessä nyt soona. Niillä oli yöhousut jalassa. Kelle? Kevin T. Kevin T. Rokkakkostadion kova duuni pitää tehdä. No, tänä asti. Mä niin sen varaa ineen niin sanosti. Mä oon tuolla. KYTÄ! Ei saatana.